jälleen huomenna. Ja nyt sitten Paruski täältä. Kuka laulaa venäjäksi? Ole hyvä, Alina. Täällä on monta venäjäkielistä. Joo. Kaikki yhdessä. Venäjäksi tämä laulu on. Я играю на гармошке. Молодец, девочки. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, конечно, оставит мне в подарок 500 эскимо. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Kiitos. Kiitoksia. Se oli upeeta. Tässä on aika mielenkiintoista. Tässä on peräkkäin kaksi laulua, jotka ovat hyvin erilaisia. Tämä on aika iloinen slaavilainen laulu. Slaavilaiset laulut ovat usein myös surullisia, mutta sitten yksi semmoinen aika suosittu laulu on meidän opiskelijoiden keskuudessa ollut tämä Anna mulle tähti taivas. Tähän liittyy tällä hetkellä nyt vähän semmoinen surullinen juttu siksi, että tämä laulu on Katri Helenan laulu. Jotkut sanovat, että hän on Metri Helena, koska hän on aika lyhyt nainen. Kuinka vanha hän on nyt? 60 plus, eikö niin? Joo. Ja hänellä on ollut nyt surullinen aika, koska hänen poikansa kuoli ja poika oli vain 32-vuotias. Mutta tämä laulu on aika surullinen suomalainen laulu. Ja se on aika tyypillinen suomalainen laulu myös. Meillä on hyvin paljon, me sanomme molli-sävelmiä. Eli molli tarkoittaa vähän alakuloinen, surullinen. Mutta en tiedä tunnetteko te tätä laulua, mutta se kertoo siitä, kuinka tuntuu välillä, että elämä on synkkää, pimeää, vaikea. Ja on vaikea nähdä edes huomista. Mutta tää on ollut hyvin suosittu laulu. Mulla oli kerran semmonen algerialainen opiskelija.